mun nimi on Terhi, numerolla 1. Mä oon 24-vuotias ja mä oon kotoisin Tampereelta, mutta opiskelen tällä hetkellä Jyväskylässä. Musta tulee isona yhteiskuntatieteiden maisteri ja esiintyjä. Mun odotukset tältä kisalta on ikimuistoiset kokemukset. Kiitos. Moi. Mä kilpailen numerolla 2. Mun nimeni on Verna Hupila ja mä oon 21-vuotias ja tulen Vantaalta. Mä haluaisin isona olla rikosseuraamusalan sosionomi, julkisoikeuden maisteri, erikoistua rikollisuuden tutkimukseen ja ehkä jopa olla yliopistossa professorina. Mä odotan tältä kisalta totta kai myös sitä, että pääsee näyttämään kaikille seuraajille sen työn, mitä tämän eteen on tehty. Olen Jasmine Valmu, 23-vuotias Tampereelta, kilpailunumerolla 3. Haluan jatkaa töitä lasten hyväksi, mallin töitä ja muutenkin tehdä kaikkea hyvää ja hienoa. Ajatukset kisasta oli kasvattaa rohkeutta ja itsetuntemusta ja koen, että olen niissä onnistunut. Moikka, mä oon Assi Liitti. Mä kilpailen numerolla 4 ja mä oon 26-vuotias ja tuun tuolta Hattulasta. Mä haluan olla isona juontaja ja näyttelijä ja odotan saada paljon kokemuksia sekä kontakteja, mutta tietenkin myös kirkkain kruunu mielessä. Moikka, mä oon Kiia-Maria Rintala ja mä oon 23-vuotias Helsingistä, alunperin mä tuun Porista. Ja isona mä haluan ehdottomasti olla vaatesuunnittelija, vaatteita ja tässä mun päällä tällä hetkellä on mun suunnittelema vaate ja odotukset kisalta tietysti kirkkain kruunu, koska sitä on tullut tavoittelemaan tänne. Moikka, mä oon Aliina, kilpailijan numerolla 6 ja oon 24-vuotias, tuun Espoosta ja isona haluaisin ehdottomasti olla ja toimia PR- ja markkinoinnin parissa ja tietenkin odotukset tästä kisasta on, että pääsis vielä enemmän toteuttamaan niitä kaikkia sitä tavoitetta, mutta myös toimia kaikkina niin kuin esikuvana ja päästä esiintymään lisää. Moi, mä oon Heta Montonen ja mä kisaan numerolla 7. Kelistä on muuttanut Tampereelle viime vuoden tammikuussa. Mä lähdin opiskelemaan medianomiksi ja musta tulee isona tuottaja. Ja mä toivon, että isona mä teen tuottajan töitä ja myös näitä mainosmallin hommia, mitä mä oon tehnyt nyt ohella. Ja kaiken näköisiä tämmöisiä yhteistöitä ja promohommia olisi kiva tehdä niin kuin tulevaisuudessa myös. Ja odotukset kisasta on tietenkin, että sijoittuisi ja voittaisi, mutta mä ootan myös tosi paljon lavalla esiintymistä ja sitä itse showta, että ja niin kuin, millaisen kokemuksen siitä saa. Et mä otan tosi paljon, että meillä on kivaa siellä, me kaikki nautitaan siitä ja silleen ihan sama kuka voittaa, niin musta tuntuu, että koko porukka on silleen, että me ollaan kaikki iloisia sen puolesta ja koko kolmikon puolesta. Et ootan kyllä innolla, että ja ketkä on perintöprinsessoja, sen saa nähdä sitten tässä illalla. Kiitos! Moikka! Mä oon Jenni Hiissa, mä oon 29-vuotias ja asun täällä Tampereella. Mä teen tällä hetkellä mun unelmatyötä kosmetiikan parissa ja haluan siinä vielä kehittyä paremmin. Tästä kisasta on saada uusia kontakteja, uusia kokemuksia ja kehittää itseäni. Moikka, mun nimi on Anna-Margareetta Orsmaa, mä kilpailen numerolla 9. Mä oon 21-vuotias ja kotoisin täältä Tampereelta. Mä haluaisin olla isona ekonomi ja tätä kisaa mä odotan jännityksellä. Nyt ollaan saatu yksi osa tästä pois, niin ihan mahtavaa. Kiva ilta tulossa. Moikka, mun nimi on Peppi Koppanen. Mä oon 22-vuotias, mä oon kotoisin Forssasta, mutta tällä hetkellä mä asun Turussa. Mä kilpailen numerolla 10. Isona mä haluaisin olla, tai isona tulevaisuudessa mä haluaisin tehdä työtä esimerkiksi mallina, media-alalla, juontajana, kaikkea missä saa olla esillä ja esiintyä. Odotukset kisasta on ehdottomasti, että meillä tulee varmasti huippushow. Meillä on niin hyvä porukka kasassa, joukot ja tietenkin mä teen parhaani ja havittelen sitä kirkkainta kruunua. Kiitos. Siinä he nyt ovat. Meidän 10 aivan mielettömän upeita naista.
joka on valittu puhelinäänestyksellä, mikä on ollut käynnissä koko kiertueen ajan. Yleisön suosikki saa palkinnoksi missinauhan, kukat ja mallikansiokuvauksen Studio Faceille. Odotan tässä, että meidän palkintojen jakajat ehkä tulee tälle puolelle lavaa mahdollisesti, kyllä. Yleisö on numero 9, Anna-Margareetta Orsmaa. Aivan mahtavaa. Seuraavaksi julkistetaan Miss Intercontinental Finland 2024, joka on, kuten alussa kerroin, valittu erillisellä haulla. Ja Miss Intercontinental Finland 2024 saa ylleen kruunun, missinauhan ja kukat Harjun kukalta. Miss Intercontinental Finland 2024 on Kukka Halme. Hyvä yleisö, Miss Intercontinental Finland 2020. Kukka Halme lähtee edustamaan Suomea kansainvälisiin kisoihin. Nyt oli julkistaa Miss Tampere 2024 voittajan kolmikko. Mulla on hieman haasteita pitää nämä mun paperit silleen, ettei kukaan missään takaa tai sivusta pääse näitä lunttaamaan. Voittaja kolmikko saa palkinnoksi kruunun, missinauhan ja kukat Harjun kukalta, pokaalin pokaalipojilta, mallikurssin Studio Faceiltä, hatun Kaira Häksiltä, henkilökohtaisen meikkiopastuksen Laura Siemekiltä ja upeat korut Alex Lifestylelta. Sitten illan kruunattu Miss Tampere 2020 voittaja saa palkinnoksi kuvausmatkan Ranskaan Studio Facein järjestämänä. Hän saa myös suunnitella oman unelmamekkonsa itselleen Mekkolta sekä Suplaudan Tampereen moottoripyörä Oyn lahjoittamana. Okei. Miksi muakin jännittää näin paljon? Toinen perintöprinsessa on numerolla 2, Verna Hupila.
ensimmäinen perintöprinsessa on numerolla 8. Isa. Kuka se on? Oletteko valmiina? Miss Tampere 2024 on numerolla 10 Peppi Koppanen. Hyvä yleisö, meidän voittajakolmikko Verna Hupila, Jenni Hiissa ja Miss Tampere 2024 Peppi Koppanen. Onnea upeat voittajat ja kaikki finalistit todella hienosta esiintymisestä. Pian saa tulla ottamaan kuvia tänne lavalle, mutta annetaan ensin voittajien tehdä oma kunniakierroksensa. Kiitos teille hyvä yleisö täällä paikan päällä. Kiitos Periskope ja muut yhteistyökumppanit, Studio Face, tuomaristo ja tietysti kaikki upeat kilpailijat. Nyt jatketaan rennolla tunnelmalla tätä taianomaista juhlaa täällä Periskopessa ja voidaan vaikka siirtyä sinne vähän viileämmälle terassille tätä jatkamaan. Kiitos!
Tonight,